Mä en huomannutkaan teitä siellä. Ehkä mä kerron teille tästä Xboxista jotain. No niin, tervetuloa uuteen videoon. Jos ette ole nähnyt sitä mun edellistä vlogia, jossa mä vaihdoin mun pöytäkoneen MacBookiin, niin käykää katsomassa se ensin. Tää on jatko-osa siihen. Ja tosiaan, MacBookilla ei voi pelata Forzaa, joten mä tarvisin jonkun laitteen, jolla mä voin pelata Forzaa. Ja kun mä olin ostanut Forzan, itse asiassa molemmat, Forza Horizon 4 ja 5 Microsoftin kaupasta, niin mä saan ladattua ne mille tahansa tietokoneelle tai Xboxille. Joten looginen ratkaisu tähän ongelmaan oli ostaa kaikista halvin mahdollinen tapa pelata Forzaa, joka on Xbox Series S. Mä maksoin tästä vain 150 € käytettynä. Ja siihen hintaan se on todella hyvä laite. Ja mä kerron kohta siitä lisää. Tosiaan tässä meillä on menossa Forza Horizon 5 Quality-asetuksella, eli 2K tai 1440p ja 30 fps. Ja se on aika isolla grafiikka-asetuksilla, joten se näyttää todella hyvältä. Ei tietenkään läheskään niin hyvältä kuin PC:llä, täysillä mahdollisilla asetuksilla 4K:na, mutta se on nyt todella pelattava 30 fps:llä, ja mun mielestä se on tärkeämpi, että se peli näyttää hyvältä, kuin että se on 60 fps. Koska tässä olisi myös performance mode, joka on Full HD 60 fps, ja se on paljon pienemmillä grafiikka-asetuksilla. Siinä esim. Autojen varjot ei näyttänyt yhtään hyviltä, niin mä en pysty vaan pelaamaan niin huonoilla asetuksilla, koska mä oon tottunut pelaamaan sitä täysillä asetuksilla. Tää Xbox on todella hyvä hintaansa nähden. Siinä on paljon enemmän tehoa kuin esim. Nintendo Switchissä, jonka sä saat luultavasti jopa kalliimmalla kuin mitä mä tosta maksoin. Xboxit on sen takia tosi halpoja niin kuin käytettynä, koska niille ei oikein ole mitään pelejä. Forza on niin kuin ainut hyvä peli Xboxille. Saahan niille vissiin jotain muutakin, mutta kukaan ei oikein niitä pelaa tai jotain, kun Nintendolle on niin paljon hyviä pelejä. Sitten verrataan tätä Xboxia mun Switchiin tai niinku niiden käyttökokemusta. Ja tosiaan verrataan Switchiin, koska se on se ainut konsoli, mikä mulla on, koska 3DS ei lasketa enää niinku uudeksi konsoliksi. Microsoftin kauppa pyörii niin paljon paremmin kuin Nintendon eShoppi. eShoppi on ihan hirveä käyttää Switchillä. Niin toi Microsoftin kauppa on todella hyvä käyttökokemus. Se pyörii ihan mahtavasti. Ei tarvi ihmetellä, että joku ei aukea tai pitää odottaa minuuttia, että se koko kauppa ylipäätään aukeaa. Joten se on todella hyvä. Tämä muu käyttöliittymä on myös todella yksinkertainen ja selkeä, ja kaikki ominaisuudet löytyy sieltä, mitä sä tarvit. Ja tähän tarkoitukseen, eli Forzan pelaamiseen, tää on täydellinen laite tähän hintaan. Jos mä haluaisin pelata jotain muitakin pelejä, tai mä haluaisin pakosti 4K-resoluutiolla pelata, niin sitten tietenkin se kalliimpi Xbox Series X olisi siihen hyvä. Tässä tosiaan on tallennustilaa vissiinkin vaan se 500 gigaa. Mä en itse asiassa ole edes kattonut näitä tämän tarkkoja speksejä, koska mä tiesin, että tää pyörittää Forzaa ja se on ainut, mitä tarvisin. Joten nyt ruudulla näkyy tämän speksejä, jotta te tiedätte, mitä tässä laitteessa on sisällä. Tämän tehonkulutus on todella pieni, joka on hyvä, koska sitten tälleen kesällä huone ei tule todella kuumaksi, kun sä vähän pelaat. Koska ennen tietokoneella se käytti nyt ainakin joku 500 wattia, kun pelasi Forzaa. Tää käyttää alle 80 jotain. Tässä lukee numero, jos mä löydän siihen jonkun tarkan numeron. Mutta tälleen muutaman päivän käytön jälkeen mä oon ollut todella tyytyväinen tähän laitteeseen. Tää oli tosi hyvä ostos, ja mä suosittelen kaikille tätä Xbox Series S, jos haluat vaan mahdollisimman halvan pelikonsolin. Tälle saa melkein kaikki mahdolliset pelit, mitä on, mutta niitä eksklusiiveja siis ei ole vaan hirveästi. Ja tosiaan, jos sattuu olemaan joku hyvä pelinäyttö, joka olisi 120 Hz, niin jotkut pelit pyörii varmaan Full HD 120 fps tällä. En tiedä, pyöriikö 2K 120 jotkut pelit. Mutta kuitenkin tällä pystyy myös pelaamaan isolla virkistystaajuudella. Mutta tosiaan mun telkka ei pyöritä 120 fps, niin silleen väliä. Ja Forza ei tietenkään pyöri. Ja niin kuin mä jo sanoin, niin 30 fps riittää ihan hyvin Forzaan. Sitten vielä ohjain. Tää on täysin sama kuin toi mun edellinen ohjain. Toi oli vaan mustana, koska toi on se Xbox Series X:n ohjain, ja tää on ton S:n, niin tää on valkoinen. Muuten täysin sama ohjain. Mun mielestä todella hyvä. Nämä napit täällä, mä en nyt paina, kun auto lähtee muuten menemään, niin nämä on todella hyvät, mitkä ikinä onkaan nimeltään, liipasimet, kaasunappi, mennään sillä. Napit on hyvät, tatit on hyvät, ja tärkeimpänä tämä tuntuu todella hyvälle kädessä ja on laadukkaan tuntunen. Mun mielestä tämä on parempi kädessä kuin Switchin Pro-ohjain. Tässä oli mun lyhyt, nopea arvostelu kautta esittely
Xbox Series S:stä. Kertokaa kommenteissa, mitä konsolia itse käytätte ja mitä olette siitä mieltä. Ja olisiko tämmönen teille hyvä konsoli? Jos haluatte, niin mä voin joskus myöhemmin tehdä tästä sitten monen vuoden jälkeen tai vuoden jälkeen tai joskus vielä tarkemman arvostelun, jos mä oon pelannut täällä muitakin pelejä kuin Forzaa. Me nähdään seuraavassa videossa, mikä se ikinä onkaan. Hei hei!